No niin, terve YouTube, se on Seipi Tuuri nyt täältä taas, ja nyt tulisi sitten video, ja tänään aiheena on Pokemon Go osa 3, ja tänään me tullaan vähän evolvaamaan erilaisia Pokemoneja, ja mulla on tässä mun vieressä mun sisko Fanni, sä voit sanoa moi. Moi. Fanni on siis mukana Beam Booklet-haasteessa, kun muistatte. Mutta ei nyt mennä siihen Beam Booklet-haasteeseen, vaan mennään näiden evolvauksien pariin. Ja näiden evolvauksien jälkeen mä voisin näyttää teille, kun mä saan vähän uusia Pokemoneja, niin mä voin näyttää niitäkin. Mutta ihan ensimmäisenä tästä Caterpieista evolvataan Metapodi. Tästä lähtee ensimmäinen evolvaus, tai nyt mitenkään kummonen on. Veikkaat joku 130-140 Metapodi tässä saattaa tulla. Ei todellakaan mikään hyvä. Nyt vie CP, sen niin mua kiinnostakaan. 124. Ihan surkeen on ihan sama. Sitten on Viitlen evolvaus. Eli Viitlestä toi Kakuna. Se oli joku, mikä sitä oli 100. Näetkö mikä se CP oli? No ei Fannikaan nähdä, mutta se oli kai joku 100. Se oli kai joku 140. Niin, mut tuli Kakuna. Se on ihan mikä CP on. 134. Olisiko toi ollut joku 120 varmaan? Mm. Joo, eli nyt on evolvattu siis Caterpie ja Kakuna. Sitten tulee vuoro Pitsin evolvaus. Poverapo taas kerran tätä. Tästä ei todellakaan tule mitään hyvää pitkää ottoa, mutta mä otin nää huonoinkin Pokemonien evolvaukset tähän mukaan, että tästä videosta tulisi edes vähän pidempi, mutta tämän jälkeen tuleekin sitten vähän paremman Pokemonien evolvaus. Ja siitä tuli pitkä otto. Ja se 200, 250. 231, joo, en mä tällä tee mitään. Mutta sitten mennään tämän videon tärkeimpään Pokemoniin, mikä me tullaan siis tänään evolvaamaan, ja se on Oddis. Eli tästä Oddisista me tullaan evolvaamaan Gloomia. Multa löytyy yksi Gloomia, mutta se on aika onneton. Ja me löytyy myös yksi Wildbloom, mutta tämäkin on tosi huono. Mutta nyt lähtee Oddisin evolvaaminen. Oddis, tää mun Oddis on 367, ja tästä lähtee NYT nyt. Nyt alkaa jännittää. Mä veikkaan, että tästä Gloomista saattaa tulla joku 700-600. Tiennä, mehän katsottiin myös. Piirretään CP. Ole jotain hyvää. 547, no on tää nyt parempi kuin mun edellinen Gloomi. Mä olisin ehkä toivonut jotain 700 tai 800 tai 600, mutta kyllä tää kelpaa. Katsotaan moneneksi se tuli täällä listassa. No se tuli tohon Viipintelin perään, se on tossa niinku aika kärki Pokemoneissa. Joo, siinä oli nyt vähän noita evolvaamisia. Katsotaan nyt, että me ollaan evolvattu kaikki. Taidetaan olla. Mutta joo, nyt mä voin näyttää teille pari uutta Pokemonia, mitä mä oon tässä saanut. Ekana eilen evolvasin Venomotin, niin tuli mun mielestä ihan semi-Venomotti, 774 Venomot. Tämä on mun mielestä tosi hyvä Venomotti. Tää ei mitenkään hirveän kovaa ole todellakaan, tää on aika huono. Tää CP, ihan hyvä. Oho, missä se on? Näin. Eli siis 417 CP:stä Venonatista evolvasin Venomotin. Joo, sitten... No mitäs muuta mä oon saanut? Niin, Graveler. Eli Geodunen toinen muoto. Tänkin evolvasin tässä vähän aika sitten. 362 CP:inen. Ja se Geodune, missä mä evolvasin, se oli joka joku 180. Että ihan semi. Ihan semi oli toi. Ja sitten mä oon saanut yhden Sandstruvin. Mulla on 35 Sandstruv kääntiä, mä tarvin 50, niin kyllä kun niitä saa 50 munista, niin se on ihan hyvä. Ja onkos täällä vielä jotain, mitä mä oisin saanut? Ei tarvitse olla sitten Ai niin, Exekute.
Eikö se kuten löyty täältä meidän kotikulmilta 45 CP, mutta se ei haittaa, kun sain kuitenkin uuden Pokemonin. Ja tästä sitten lähdetään evolvoimaan, tai ei evolvoimaan, kun keräämään kändejä tuohon Exeguteoriin. Ja sori toi. Sitten on vielä yksi Bulbasauri. Tämänkin CP on tosi huono. Ja löytyi tuolta. Jos jotkut, kyllä te valkeakoskelaiset tiedätte, mun katsojat, jotka asuu Valkeakoskelin Kirslammelta, niin sieltä löytyy tää Bulbasauri. 28 CP:nen. Mutta joo. Nyt on sitten 5 vai 4 Pokemonia tässä evolvattu ja... Olisin ehkä toivonut vähän parempaa evolvausvideoa, mutta aina ei voi onnistua kaikessa. Mutta kyllä tosta Gloomista nyt tuli silleen ihan jees. 547. Sitten kun tästä evolvaa Wildbloomin, niin saattaa tulla joku 900, ehkä joku tonninenkin. Kyllä se tonnin Wildbloomi sitten riittänee, mutta ei tässä varmaan muuta. Mun puolesta tää video alkaa olen. Tässä laittakaa tällekin videolle ihmisille peukut pystyy ja hyvää kommenttia. Tänään on tullut jo 2 videoa. Se Waterbottle Flippi haaste ja Mario video, mutta se oli eepi tuuri. Se oli eepi ja Fanni täällä. Fanni Rovia, moikka kaikille. Moikka! Ei, se oli eepi ja Fanni täällä ja moikka!